Moro, sehän on Karma the Dogmatic Show. Eli tässä päätin lähteä kaunapäivinä ulos ja ekaa kertaa Maidanille. Jännittää vähän se. Joo. Tässä nyt Dösälle menossa ja jännitys kohenee kun pääsee paikan päälle jossain vaiheessa. Tällaista täällä tänään. Kaunis ilma ja tosiaan siis ekaa kertaa Maidanille menossa ja hieman jännittää. Mutta eipä tässä muuta. Hyviä päivänjatkoja ja me nähdään varmaan jotain videoa sitten tuolta Maidanilta, että näkemisiin. Se oli sitten Karma.